Kaupan kontorissa Pentti kirjoittaa putoilevat riimit paikoilleen. Sinne saapunut on tänään tyttö uusi putomaan, ja hälle Pentti aikoo kirjeen kirjoittaa. Ompellimon vanhat neidot tietää tarkalleen, mikä kuvion nimi nytten on. Pentti huomannut on uuden Liisan oven raostaan, ja hälle aikoo kohta kirjeen kirjoittaa. Neidot kahvitunnillaan Liisalle alkaa saarnaamaan. Petetyn rakkauden järven pohjasta joudumme naaraamaan. Sinut tukasta repien mudasta kiskomme. Sinä uskot tyttörukka ja ala oivaltaa. Pentti kirjoittaa vain aina uudestaan. Vanha poika Pentti sai kirjeen valmiiksi. Sen sujauttaa hän aikoo Liisalle. Lähteekö tänään tyttö vihdoin viimein saatille, vai uudestaanko alan kirjoittaa? Petetyn rakkauden järven pohjasta joudumme naaraamaan. Sinut tukasta repien mudasta kiskomme. Sinä uskot tyttörukka ja ala oivaltaa. Pentti kirjoittaa vain aina uudestaan. Lopputuloksenhan varmaan hyvin arvaatte. Pentti lähtee tänään yksin kaljalle. Ompellimoon palannut on rauha hetken ajalle, kunnes Pentti taasen alkaa kirjoittaa. Pentti taasen alkaa kirjoittaa.